Morjens. Tässä olisi pieni SolidWorks-vinkki. Eli käytännössä luodaan tuommoinen väliaikainen display state lennossa ja palataan sitten lähtökohtaan. Ja sitä ennen meidän pitää tehdä yksi asia, ja se on mennä Customizeen, sieltä keyboardiin, otetaan käsky isolate ja annetaan sille keybinding Ctrl-I. Noin. Eli monesti meillä on tilanne se, että meillä on joku kaappilaatikko, joka on täynnä tavaraa, ja aina kun sen mallin avaa, niin pitää piilottaa seinät ja että näkee sisälle, että mitä tekee ovet, tämmöiset asiat. Ja tässä mallissa sitä nyt simuloi nämä lamput. Eli meillä on sitä tehty oma selection setti ja se on tuolta helppo piilottaa. Mutta nyt haluttaisiin sitten työskennellä tuolla sisällä ja me voidaan tietysti tabulaattorilla piilottaa asioita. Ctrl-Z toimii ihan hyvin tulla takaisinpäin niin kauan, kunnes tehdään jotain peruuttamatonta, niin kun esimerkiksi voidetaan tämän kappaleen mittaa. Niin nyt Ctrl-Z ei sitten teekään enää mitään. Sitten meillä on tietysti Shift ja tabulaattori, mutta se tuo ainoastaan sen kappaleen esille, joka on suoraan kursorin alla, eli meiltä jäi tämä liipasin tuolta pois. Mutta se mitä me voidaan tehdä on aloittaa isolate Ctrl-I:llä ilman, että meillä on valittuna mitään. Ja nyt voidaan sitten vaikka vaihtaa osien läpinäkyvyyttä, piirrottaa tuosta muutama kappale. Valkataan nuo. Käydään vielä kerran tuossa poissa isolateista ja mennään takaisin. Ja nyt on kaikki muut piilotettu. Ja nyt voidaan näistä sitten tehdä vaikka oma setti, mihin päästään aina takaisin. Noin. Mennään pois. Läpinäkyvyys palautui, lamput on edelleenkin poissa. Kaikki on niin kuin lähdettiin liikkeelle ja meillä on nyt täällä oma setti, mihin me päästään aina takaisin. Semmoinen.